Hei, tervetuloa solu- ja perusteet kurssille, jossa jatketaan tätä solujen rakenteja toimintaan selvittämistä ja sitä, että miten me saataisiin niitä soluja tai soluelimiä eristettyä. Kun toistaiseksi me ollaan havaittu se, että okei, jos meillä on joku fluoresoiva merkkiaine, niin silloin valomikroskopian avullakin me nähdään tosi helposti siellä, että mi millainen se solurakenne on, missä ne ja soluelimiä el on, tai missä joku meidän AI-proteiini, mitä siellä tuotetaan, niin missä se sijaitsee. Mutta me voitaisiin myös joskus eristää niitä soluja sieltä kudoksesta tai jopa soluelimiä sieltä ää, soluista, jotta me voidaan selvittää niiden toimintaa. Useimmiten tämä solueristys on aika suoraviivasta hommaa. Tämä idea on siinä, että nämä solut on kiinni toisissaan erilaisilla sidosaineilla, useimmiten proteiineilla. Ja sitten jos ollaan kasveja tai sieniä, niin, niin siellä on jotain soluseiniä. Jos nämä pilkotaan sieltä välistä, jollain tavalla, niin silloin ne solut irtoo ja ne jää sinne liuokseen. Ja ne voidaan saada jopa laskeutumaan ja kasvamaan jossain solumaljan pohjalla olevalla lasilla. Ja idea on siinä se, että silloin me voidaan tutkia sitä yksittäistä solua paljon paremmin, me saadaan siitä paljon parempia kuvia, ja sitten me voidaan helposti tehdä sinne geenisiirtoja. Me voidaan lisätä sinne jotain proteiinia, tai lisätä sinne jotain geeniä, joka tuottaa proteiinia tai lisätä sinne jotain RNAta, joka estää jonkun proteiinin tekemisen jostain geenistä. Eli se voidaan hiljentää jotain geenejä ja niin edelleen. Ja helpoimmillaan tämä homma ei-solujen eristämisessä tapahtuu niin, että poistetaan sieltä solun ulkopuolelta kalsium. Kalsium on semmoinen metalli, jota tarvitaan näiden sidosaineisiin, niiden prote proteiinit on kiinni toisissaan kalsiumilla. Jos se kalsium saadaan sieltä pois, niin nämä sitosaineet irtoo toisistaan ja me saadaan niitä soluja irti. Mutta sitten siellä voidaan käyttää myös entsyymejä, jotka pilkkoo kollageenisäikeitä, jolloin ne solut irtoaa toisistaan. Entsyymeitä on erilaisia. Voidaan käyttää puhtaasti kollageeniin vaikuttavaa kollagenaasia tai sitten sellaisia epäspesifejä, jotka pilkkoo kaikenlaisia proteiineja, proteaaseja. Ja eri kudoksille me joudutaan käyttämään eri aikoja tai erilaisia määriä entsyymeitä. Jos me otetaan maksasoluja, niin useimmiten niille riittää, että me otetaan vaan kalsiumia pois ja vähän hölskytetään maljaa, niin me saadaan sieltä yksittäisiä maksasoluja irti. Mutta sitten jos me otetaan sydänsoluja, jossa on aika paljon tämmöistä sidekudosta, niin sitten tarvitaan niitä kollegeenisäikeiden irrottamista, jolloin me saadaan sieltä yksittäisiä Irrallisia laatikoita, tämmöisiä sydänsoluja, jotka tarvittaessa saadaan myös sykkimään. Ja, eli eri kudoksille on erilaiset protokollat olemassa. Niitä on, on hirveän paljon, ja, mutta se, jos lähtisi tekemään ihan tyhjästä eristämään kudoksia, niin, niin siinä saisi menemään monta viikkoa ennen kuin hyviä soluja saa, jollei ollenkaan katsoisi sitä kirjallisuutta. Eli kannattaa katsoa sitä, että et millä tavalla joku on aikaisemmin tehnyt näitä. Ää, ja silloinkin kannattaa vielä varautua siihen, että kollageenisäikeitä, vaikka niitä irrotetaan tai katkotaan tämmöisellä kollageenaasi-entsyymillä, niin vaikka se otat sieltä samasta firmasta tänään ja kuukauden päästä, niin jos se sattuu olemaan eri erää se entsyymi, niin se toinen ei toimi lainkaan, toinen on tosi tehokasta. Ja sitten lisäksi voi vaikuttaa se, että jos me poistetaan kalsium liian tehokkaasti sieltä kudoksesta, niin nämä entsyymit ei enää toimi. Tai jos me otetaan kaikki kalsium pois, niin jos me on sydänsoluja, niin ne ei enää kestä kalsiumia myöhemminkään. Eli tota, näissä joutuu aika paljon kokeilemaan, että onko se viisi minuuttia, onko se kymmenen minuuttia ja niin edelleen, millä tavalla me saadaan, saadaan tota, ne entsyymit kiertämään siellä, nämä liuokset ja niin edelleen. Eli tota, siinä on aika paljon erilaisia steppejä. Ja sen takia se ei olekaan aina niin suoraviivasta. Ja lisäksi tässä tulee vielä semmoinen hankaluus, että joskus voi olla niin, että ne iristettävät solut toimii tosi hyvin johonkin kokeisiin, mutta ei johonkin toiseen. Eli ne solut voi toimia pit toimintakykyisenä pitkään. Siinä on se hyvä puoli, että okei me voidaan eristää tänään soluja ja käyttää niitä viikon päästä. Mutta valitettavasti voi olla joskus se, että ne solut kun ne on to normaalisti toisten solujen vieressä, niin ne voi muuntua, kun siinä ei olekaan sitä ympäröivää kudosta, joka vaikuttaisi siihen, että ne toimii tietyllä tapaa. Niin siellä on tietyt proteiinit, oikein olla vähemmän niitä enää sen jälkeen. Tai joitain toisia proteiineja alkaa olla paljon enemmän. Ja ne voi muuntua siinä viljelyn aikana. Tai sitten voi olla sellainen, itellä joskus on ollut sellaisia, että, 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 että oli sydänsoluja jotka eristettiin sitä varten, että ne halusivat tiettyjä ensyymiaktiivisuuksia mitata samana päivänä. No me haluttiin niihin samoja soluja ottaa ja laittaa niihin geenisiirto neljä päivää myöhemmin. Niin, niin nehän ei toiminut meillä ollenkaan. Ensimmäisenä päivänä supisteli tosi hyvin, mutta sen jälkeen niin kuin lakkasi kokonaan. Eli ne olisi pitänyt kuitenkin sit eristää kokonaan itse ja kehittää sitä kautta sellainen menetelmä, jolla me saadaan ne toim toimintakykyisinä. No, solujen lisäksi me voidaan eristää solufraktioita. Me voidaan eristää soluelimiä sieltä. Ja tässä tämä solu hajotetaan ja nämä soluelimet, soluorganellit erotetaan. Ja silloin me pystytään tutkimaan näiden eristettyjen organellien toimintaa tai katsomaan sitä, että mitä komponentteja siellä on. Onko joku proteiini jossain Golgin laitteessa, onko se mitokondriossa, onko se tumassa. Ja idea tässä on se, että ne organellit on eri kokoisia, jolloin jos me fuugataan tämmöisellä lingolla, niin ne valuu putken pohjalle tietyllä nopeudella. Ja jos me eristetään ne huolella, niin ne voi olla useita tunteja toimintakykyisiä. Idea tässä on yksinkertaisesti se, että me otetaan kudos, joka homogenisoidaan, eli soseutetaan. ja sen jälkeen me laitetaan se tuommoiseen linkoon. Sentrifuugi, joka pyörii nopeasti 1000 äh, G voimalla, niin me saadaan sakka, jonne tulee tuma ja muita isoja partikkeleita. Voidaan ottaa siitä se pintakerros, ajetaan pitempi aika isommilla kierroksilla, Saadaan pohjalle mitokondriot, kloroplastit. Otetaan taas se ki kirkasosa siitä pois, tämä supernatantti. Jaetaan vielä kovemmilla kierroksilla ja tunnin verran. Me saadaan mi mikrosomit sinne pohjalle. Ja sitten voidaan ottaa vielä kovemmat kierrokset. Ja ko nyt ajetaankin kolme tuntia ja saadaan lopulta pohjalle ribosomit. Eli me voidaan saada kerroskerrokselta sieltä isot osat aina erilleen. Mitä tällä voidaan tehdä? Idea on se, että me voidaan selvittää sitä, että onko jossain soluorganelli onko tietty proteiini siellä. Eli me voidaan määrittää semmoisella Western blot menetelmällä jossa ne proteiinit eristetään niiden koon mukaan ja tartotetaan kalvolle ja värjätään sopivalla vasta-aineella. Tämä vastaa ihan sit sitä, mitä siellä mikroskoopilla tehtiin niitä fluoresoivia merkkejä. Eli me ajetaan jonkunnäköinen geeli, jossa isot proteiinit menee eri kohtaan kuin pienet. Sen jälkeen ne tartutetaan tuommoiselle kalvolle, värjätään sopivilla vasta-aineilla ja lopulta me saadaan yksiselitteinen kuva, jossa joko sitä proteiinia on tai sitten sitä ei ole. Toinen vaihtoehto, mitä me voidaan tehdä, voidaan katsoa yksittäisiä soluorganelleja. Eli me voidaan ottaa niitä toiminnallisina jolla esimerkiksi mitokondrioiden toimintaa voidaan testata ilman sitä ympäröivää solua. Ja tällöin voidaan testata tarkkaa säätelyä. Voidaan laittaa sille solulle tai sille mitokondriolle erilaisia ympäristöjä ja katsoa, että miten ne vaikuttaa sen toimintaan. Ja lisäksi näitä organelleja voidaan edelleen hajottaa. Ja sieltä voidaan eristää vaikka proteiineja ja testata, miten ne toimii sopivassa ympäristössä. Jos ei siihen jonkun Kalvorakkulan itsessään me ei pystytä sitä mittaamaan, mutta me voidaan lisätä se johonkin toiseen kalvorakkulaan, jolloin me saadaan vähän isompaan kokonaisuuteen. Kiitos.